hei, kohta kärryt kaatuu. Ja sitten aikuinen saakin päättää, että kaatuuko se kärry tuonne vai putoako se alas vai tuleeko kuvitus. Vai mitä siellä tapahtuukaan? Aha! Hei! No niin, ottakaa tiukasti sieltä ohjaksista kiinni ja nyt lähdetään ratsastusretkelle. No tonttu lähti matkaan valjaisansa, kukko kylläpä ne kärryt keikkaa. Tonttu lähti matkaan valjaisansa, kukko kylläpä ne kärryt keikkaa. Hei tänne päin, taas tuonne päin, hei kohta kärryt kaatuu. Hei tänne päin, taas tuonne päin, hei kohta kärryt kaatuu. Johoi! Jaha, tuliko siellä hyppyni vastaan? Pysyttekö kyydissä? Kukko kylläpä ne kärryt keikkaa. Tonttu lähti matkaan valjassansa, kukko